Onks tää sun tekemä? On. Tässä pitäisi olla maidot, niin pitäisi Saraa kyllä tässä mun pitäisi tehdä, koska sun ääni ei kyllä tässä haittaa, kun se kaikki mun katsojat tietää, että on mun kaveri, joka kuvaa myös tuolla. Ei sitten sä. Kuka nyt sitä tietää? Toi on ensimmäinen video. Eikö mä tein just eilen yhden videon? Ei se pitäisi olla seuraava. Niin mulla vielä on. Mitä yhdessä? Mulla on. Miten mä oon? What the f... Eikä sekin oo ihan Kappale on se 13. Siis 3. 100. On pakko laskea 900. Vai on? Joo. Oikein miljoona. Better luck next time. Videoita. Riippukeinu! Ole hiljaa. Mia! Tässä on riippukeinu! Tuu! Mä en pystynyt julkaisemaan tätä